mennään ihan toisiin aihepiireihin, nimittäin Afrikkaan. Asta Piiroinen, tervetuloa. Sinä, Asta oli täällä myös viikko sitten, jolloin esiteltävänä oli hänen runokokoelmansa Santan Tango. Santangon satava. Satava on se kyllä kiva nimi. Joka on tango-aiheinen teos, jossa oltiin Argentiinassa, Buenos Airesissa, mutta tässä tosiaan, tässä kirjassa ollaan toisella mantereella Afrikassa ja erityisesti itäisessä Afrikassa, kuten Ruandassa, Ugandassa, Burundissa, vähän Kongossa ja missäs vielä? Burundi, Tansania. Niin, tämän Tansania en mainitsematta. Ja. Tämä on, taitaa olla paksuin julkaisemamme kirja ja asiaa tosiaan riittää kuviakin lisäksi. Ja tästä voisi sanoa sen, että se tuo esiin Afrikasta aika lailla toisenlaisia tunnelmia ja kuvauksia kuin mitä olemme tottuneet mediasta lukemaan. Afrikan käsittely on suht vähäistä suomalaisessa mediassa ja se, mitä käsitellään, niin on aika paljon kielteistä katastrofeja, nälänhätää, sotia, mikä on sekin todellista, mutta on paljon muuta myös, mistä emme saa tietää juuri muualta kuin tästä Astan kirjasta. Ja tässäkin on mukana kyllä myös esimerkiksi Ruandan kansanmurhan käsittelyä, mutta sitten myös käsitellään sitä, miten siitä on yllättävän nopeasti toivuttu ja pystytty rakentamaan sopua ja uutta elämää. Kerrotko vähän noin yleisesti, että mikä sinua itäisessä Afrikassa kiehtoo, kun olet siellä liikkunut, mitä asioita haluaisit nostaa siellä nyt päällimmäiseksi sieltä esiin? Joo, mikä kiehtoo? No, lähtökohta tälle kirjalle on ollut se, että minua on periaatteessa kiehtonut niin valtavan monet asiat siellä Itä-Afrikassa, että siitä tuli sitten aikamoinen koukku minulle, semmoinen onnenkeinu. Eli mä olen penkonut sitten aika perinpohjaisesti kaikki, mitä vain olen saanut käsiini. Ja mikä siellä nyt sitten eniten olisi kiehtonut, niin se onkin vaikeaa. Mutta kyllähän nämä retket sinne menneisyyteen ja historiaan ovat olleet kenties kaikkein antoisimpia, koska siellähän ei ole loppua ja mitä kaikkea sieltä on löytynyt, niin se on mulle ollut kyllä aivan uskomattoman suuri elämys. Ja niistähän me sitten ollaan jättänyt jälkiä tähän esseekokoelmaan, muun muassa muinaisesta runoudesta, joka on semmoinen varsinainen aarreaitta siellä meille tutkimatonta. Olen kääntänyt niitä runoja aika paljon ihan omaksi huvikseni ja muutenkin. Ja siellä on tosiaan luokittain, aiheittain, teemoittain, vaikka kuinka paljon niitä aarteistoja, joita ei ainakaan täällä Pohjolassa ole koskaan esitelty. Lisäksi nämä runoilijat tietysti ovat asia erikseen, että hehän ovat aivan suunnattoman mielenkiintoisia. Ja myös henget, kun kysyit mitkä ovat minua kiehtoneet, niin kyllä arkielämän ilmiöiden ja tapakulttuurin lisäksi
muiden tämmöisten asioiden lisäksi, niin nämä henget siellä ovat olleet minulle kyllä mielenkiintoinen aihepiiri, koska sieltä löytyy kaikenlaisia tyyppejä sieltäkin. Ja voisin mainita tässä teille nyt sellaisen, joka nyt muistan ensimmäisenä, mielenkiintoisen naishengen, joka on vaikuttanut siellä kolonialismin vastaisessa vastarintaliikkeessä tällaisena vaikuttajana, vaikuttajahahmona. Ja jos joku tuntee kiinnostusta aiheeseen, niin siitä löytyy sitten juttua sieltä mun kirjastani. Hyvin mielenkiintoinen aiheisto sekin. Riittäisikö tämä avuksi? Joo, tosiaan tämä mytologia ja vanhat kulttuurit tulevat tässä hienosti esiin myös. Ehkä sitten voisin päästä lukemaan näytteen tästä kirjasta. Joo, haluan korostaa, että tämä kirjahan ei kerro minusta, vaan se kertoo afrikkalaisesta ja olen niin kuin ihan lähtökohtaisesti kirjoittanut kirjan sillä tavoin, että se tekisi oikeutta heidän ajatukselleen ja heidän historialleen ja heidän kehitykselleen ja näin poispäin. Mutta siellä täällä kirjassa mulla sitten se oma henki herää ja etenkin tämmöiset aistihavainnot ovat siellä mukana. Ja koska piti näyte jotenkin keksiä, niin mä otin sitten yhden tällaisen ohimenevän aistihavaintohetken, joka liittyy luontoon ja ajatuksiin, joita minulla oli tuossa vaiheessa. Kun heräsin Ugandan järvimaisemissa avoimen taivaan alla tavanomaiseen tapani viiden aikaan, ihmettelin valoa, joka vallitsi pimeyden sijaan. Suuri lamppuna valaiseva kuu ja tähtitaivas olivat seuranani hiljaisena, häikäisevästi puhuttelevana seurueena. Taivas oli sinistä samettia ja täynnä tähtiä. Kiitin siitä. Oli ylenpalttisen kosketuksen ja kosmisen latauksen hetki. Päätin istahtaa odottamaan aamua. Tiesin, että minulla olisi aikaa pari tuntia ennen auringon nousua. Jostain alkoi kuulua rummutusta. Vaimea, pehmeä, yli veden aaltoileva ääntensarja kantautui korville kuin maiseman orgaanisesti synnyttämä sulautuma luonnon tapahtumaketjuun. Tähtikuviot kiilsivät kuin pulerattuina, valo oli ylimaallinen. Istuttuani puolisen tuntia alkoi tapahtua. Tummanpuheuvat pilvet ilmaantuivat kiitevinä taivaanratsoina ja peittyisivät hetkeksi kaiken valon. Kaukaa muodostunut rykelmä alkoi ottaa vauhtia ja lähestyi minua kovaa vauhtia. Se tanssi outoa kuviointiaan ja loihti itsensä lopulta aivan kasvojen eteen. Kuin suoraan silmilleni tunkeutuneena oli edessäni nyt raivoisa ja irvaileva vihaisten kasvojen ja syövyttävien silmien pilvi. Kuu oli kadoksissa pimeässä, mutta tiesin sen olevan häivien ja härkäpäiden takana. Rummutus voimistui, mutta oli edelleen hyväilevää ja häiritsemätöntä. Pilvet täyttivät liikehtivänä laumana taivaan ja veden, kunnes kuu parkaisten kamppaili takaisin paikkansa ja tähdet tuikkivat kaikki merkeensä ikuisesta katoamattomasta. Valo värähti ja levisi taas kaikkialle. Istuin häikäistyneenä valtaistuimellani sen valopeilassa. Aamun koittoon saakka seurasin näytelmää, jossa itsellänikin oli vähäinen osa. Tuntui kuin tähdistä olisi satanut viestiä ja ymmärrystä, läsnäolo oli täydellinen. Äänet heräsivät hiljalleen, lepakot lehahtelivat, pusikossa rasahteli, linnut aloittivat laulunsa ja toimensa yksi toisensa jälkeen. Mietin, että sen avoimemman taivaan alla ei luultavasti voisi Afrikassa yhtään löytää. Istuin tuolillani, kunnes taivaaseen ratkesi aamun railo ja tiesin varmuudella, että asiat kaikesta huolimatta ovat tulossa paremmat ajat. Vanhat vääryydet väistyvät, monille maailmaista on tulossa parempaa. Yönpimeästä myrskypilvien kantavana kuun kiertoon ja avautuviin päiviin naiset tulevat.
tämä liittyy semmoisiin kohtaamisiin siellä Ugandan saarella. Ja oli viettänyt sen yön ja aamuhetkien aikana. Kiitos. Tämä kirja varmasti innostaa monia tutustumaan enemmän Itä-Afrikan kulttuureihin ja kenties jopa matkustelemaankin siellä. Kiitoksia tästä, Piiroinen. Kiitos.